juoksen tästä nyt sitten yhden 100-metrisen. Kokeilee vähän, että minkälaiseen aikaan toi kello tosta sitten pysähtyy. Taas tämän harjoituskauden ensimmäinen leiri korkattu. Taas ollaan Paikulahdessa. Tää mun huone vähän reistailee, että toi viime yö siinä niin kun toi korkeus ei kunnolla pysynyt tai noussut sinne, mihin se olisi pitänyt nousta. Kun majoitetaan tosiaan taas näissä alppimajan huoneissa, niin tehdään tähän heti leiri alkuun sitten huoneen vaihtaa, että mä menen tuohon Lammisen Villen kanssa taas samaan huoneeseen, koska Ville huone toimii hyvin, niin saadaan sitten oltua siellä korkealla. No niin, piikkarit kiristetty jalkaa ja pääsee vetään 60 metrisiin ja Topi vahti, että menee hyvin. Tämä nopeussetti on nyt pienellä twistillä, että mä tässä ensimmäinen sarja on nyt 60 metrisiä tehty ja mä teen tähän väliin nyt yhden 100 metrisen, pistän tähän nämä kennot ja saa niinku sen sähköisen ajanoton. No toki se nyt ei nyt ihan 100 metrin kisaa vastaa sen takia, koska tientä vaan tavallaan tulisi vielä se reaktioaika, mutta toisaalta tässä nyt treenin keskellä niin ei se nyt muutenkaan vastaa ihan 100 metrin kilpailua. Paljon menee 100 metriä. Kannattaa nyt tilata kanava, koska mä varmasti tuun jossain vaiheessa treenin yhteydessä testaamaan, että paljon se 100 oikein menee. Ihan silleen tyytyväinen, että mä muistaakseni viime kesänä veikkasin, että joku 11,5 voisi olla ihan hyvä tavoite, että sen verran se nyt meni. Tää nyt oli ihan tommonen hauska testi tähän väliin. Aamupäivällä taas sen saman kontrollitreenin, minkä mä teen yleensä korkean paikan leirien alussa. Sillä pystytään seuraamaan sitä, että lähteekö kroppa sopeutumaan siihen happivajeeseen, missä ollaan täällä alppimajoissa majoittumassa. Ja siinä sykkeet oli hallussa ja laktaatit oli hallussa. Ja ehkä ainoastaan fiilis oli semmonen, että no joo, kyllä tässä jossain sentään näkyy, että ollaan tuolla alppimajoissa. Että fiilis oli semmonen, en tiedä onko raskas semmonen oikea sana, mutta ainakin niinku hengitys oli ehkä semmonen aika raskaan tuntuneen. Mutta tosiaan ihan onnistunut treeni ja vaikutti sillä, että kaikki olisi nyt reilassa, niin nyt sitten tässä iltapäivässä sitten tämmösiä VK-minuutteja ja 400. Mun suunnitelma oli se, että mä vedän tässä rannassa tällä hiekkatiellä, mahtuu just vetämään tässä minuutin mittaisiin pätkiä tässä, että vedäisi ne minuutit tässä ja sitten menisi tonne halliin vetämään ne 400. Mutta just kun lähin, niin tuli fiilis silleen, että niin no toisaalta, että ei täällä nyt kuitenkaan sadaa, vaikka onkin vähän pilvistä, niin ja sille ei ole mitenkään liian kylmä, niin vois mennä tuohon vihreälle Jari Litmasen kentälle, koska täällä on kuitenkin nyt sen verran leireillyt täällä Paikulahdessa, mutta kertaakaan en ole semmoista kunnon treeniä tehnyt siinä kentällä, niin nyt pääsee sitten testaamaan sitä. Tässä on vielä jonkin verran sarjapalautetta jäljellä, niin sitten tuohon kentälle. Ilta täällä hämärtyy. Oli kyllä kiva keli tehdä treeniä. Ei tarvinnut vetää ihan isojen poikien palautuksella sillä 45 sekunnilla, vaan nämä
kaikki vedot oli sillä minuutin palautuksella, eli tää arvokas 15 sekuntia lisää palautusta, niin kyllä se kertaantuu tässä niin treenin edetessä aina, että kyllä se niin aina helpottaa aika paljon kuitenkin se 15 sekkaa per palautus aina lisää. Ja, mut joo, oli kyllä, jäi semmonen hyvä fiilis kyllä tästä. Sopivasti loppui tää treeni, koska mulla oli niin silleen 8-400 niin lähti, niin mulla alkoi niin vähän jotenkin pistää vatsaa, tai pikkusen jotenkin silleen vatsa alkoi jotenkin vähän vääntämään, niin onneksi ei ollut kun ne kaksi vetoa enää siinä jäljellä sitten, niin tota ei haitannut sen enempää. Mitäs meillä on tänään ohjelmassa? Tänään mäkin vetoja laitan niin sellaista isot työrupasit käteen ruvetaan painamaan haukia. Ai niin, munkin pitää laittaa nää hanskat tosiaan käteen. Se on hyvä pitää hanskoja kädessä, koska jos on kylmät sormet, niin sitten ei saa otettu tuota happomittaa siihen väliin. Että tää on työmiehen päivä, niin silloin ei mennä millään pikku sormikkailla. No, kumpi ottaa keulaa? Mä voin ottaa eikä. Mä otan suunnilleen, että otan sekin aikaa. Mulla on vähitut rumpset, mä veikkaan, että mä en saa jokaista vetoa ihan sekunnilleen, mutta Yes. Hyvä. Ei edes hirveästi olisi. Pitää ottaa tää vlogi nyt nää meidän lukemat. 9.2. Tänään oli ohjelmassa 20 kertaa 200 metriä mäkeä. Vuorovedon vedettiin. 9. No niin. Samoihin nousi. Ei tää huonokuntoisen homma. Ei. Kivasti vuoron perää aina keulassa, niin siinä tuntuu, että on puolet vähemmän vetoja. Samuli Vasala sanoi aikoinaan, että lokakuusta alkaa väsymys ja rupeaa pikkuhiljaa toukokuussa helpottamaan, niin se on. Työrukkaset laitetaan taas illalla käteen. Eilen kun oli pelkästään yhden treenin päivä, niin vitsi se päivä tuntui kyllä pitkältä. Se oli niinku tavallaan kun se nyt ne hetket milloin pääsee pois tuolta huoneesta on niinku ne treenit ja sitten ruokailut. Niin sitten kun ei ole niitä treenejä rytmittämistä päivää, niin tuntui ihan hirveen pitkältä se päivä. Ja Ville nyt varmaan pystyy samaistumaan siihen vähän vielä enemmän vielä tänään, kun Villellä on tänään lepopäivät ja mitään. Niin miten sulla päivä oikein kuluu? Niin kuin sanoit, niin aika pitkää päivää on, että yritetään maksimoida tuo aika tuolla korkealla huoneessa. Niin kyllä siinä pitää vähän kirjaa ja Netflixiä kuluttaa, että päivä tänään. Treenit on kulkenut ihan hyvin, mutta on myös treeni ollut ihan kovaa, että kyllä tässä pikkusen jo tuntuu kropassa semmoista väsymystä leiristä, mutta kyllä tätä vielä jaksaa ja sopii jaksaakin, kun tässä on vielä puolet jäljellä. Leiri itse asiassa jakautuukin nyt kahteen osaan, eli ollaan nyt eka puolitoista viikkoa oltu täällä Pajulahdessa ja toinen puolitoista viikkoa sitten ollaan toisessa paikassa. Kirkolla. Kyllä, mutta palataan siihen sitten seuraavassa vlogissa ja pistetään tää vlogi nyt tässä kohti poikki. Tykkäys videolle ja tilaus kanavalle ja pistetään. Kommentoikaa alle, niin sitten tiedetään, missä, mitä vastataan seuraavassa vlogissa. Ja pistetään se seuraava vlogi itse asiassa nyt käyntiin tästä 2-1. Ja